Huomenta. Mulle pyydettiin video, että mä voisin kertoa, mitä musiikki mulle tarkoittaa ja mitä se on. Musiikkihan on värähtelyä, itsensä ilmaisua, ihmisten yhteen tuomista ja jonkun viestin välittämistä sanotuksella, mutta myös sillä rytmillä. Musiikki on terapiaa, musiikki on nautinto. Musiikki kohottaa endorfiinitasoja ja sitten auttaa meitä tietysti tanssimaan. Itse olen tanssinut monesti jopa ilman musiikkia, jos sille päälle satun, että musiikki ei ole silti se ainoa asia, mikä vaaditaan, jos halutaan tanssia. Mutta musiikki on iloa, musiikki on onnea. On huomattu, että vaikka se on minkälaista heavy-musiikkia, niin jos sä vaan pidät siitä musiikista, niin se hoitaa sinua. Eli suosittelen kaikille, kuunnelkaa lempimusiikkia. Ja tämän toiveen siis toivoi MC Seppä minulta, ja seuraavassa videossa mä kommentoin hänen kappaletta Kiusaaja.